vähän niinku extreme piilosta, kun tää on kyllä oikeesti mitään. Ii, hyi. Musta tuntuu, että täällä ukkelilla ei oo mitään hätää, mut se olen minä itse asiassa, joka tarvii sitä rohkeutta, eikä hän. Hei vaan kaikille! Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä PlayStationin kanssa. PlayStation haastumut pelailee pelejä etsien tietynlaisia tunnetiloja. Me ollaan aikaisemmin pelattu Ratchet & Clankia ja sit Horizon Forbidden Westia. Ja nyt tää kolmas peli, mitä me pelataan, on The Last of Us Part 1. Ja nyt yritetään olla erittäin rohkeita. Mun mielestä on jotenkin huvittavaa, että tää peli on siis mun mielestä tosi tiedetty ja tunnettu ja semmonen niinku pelattukin peli. Mut jostain syystä mä en oo pelannut tätä vielä niinku kertaakaan. Täytyy myöntää, että vähän silleen jännittää. Kiva paita. Hei! Skyn. Noo, onks sillä joku lahja? Your birthday? You like it? Toi oli aina parasta, kun isä kantoo sänkyy. Mä jotenkin ajattelin, että me pelataan sillä isällä, mut me pelataankin täällä tyttöllä. Tää on ihanan autenttista, että tää vähän laahustaa täällä. Tai silleen se on just herännyt, niin tottakai se vaan laahustaa. 300% kasvupotilasmäärissä mysteerisen tartunnan seurauksena. Käyntipiikkialueen sairaaloissa vastaanotoilla. Poliisi seonnut, nainen tappoi miehensä ja 3 muuta. Tosi kiva. Tartunnan uhri ja aggressiivisuus lisääntyy. What was that? Oh god. Dad? Pikkusen tää olis ahistavaa. Tommoset pienet pommit tuolla. Onko tämä se, mitä minä luulen? Iskää. Tulen tänään kotiin myöhään. Tilaa jotain ruokaa, nähdään aamulla. Noniin, tosi kiva. Ehkä ei pitäis mennä ikkunoiden luo. Vitsit, ne sai käsin. There you are. Sarah, are you okay? Yeah. Does anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors. Just stand back there. Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? It's the Coopers. Something ain't right with them. I think they're sick. What kind of sick? Jesus Christ. Jimmy? Dad? Come here. Come here. Jimmy. Jimmy, just stay back. Älä sano mitään. Älä. Zombeja! Sarah. Something this morning. Listen to me. There is something bad going on. We have got to get out of here. Do you understand me? Yeah. Can we hear us on the radio? Yeah, sure thing. Joo, musiikki voisikin olla kiva tähän hetkeen. Mä en tiedä oikein mihin suuntaan haluaisin katsoa, mutta mitä te tekisitte, jos zombit hyökkäis? Mä en tiedä, onks mä edes varautunut siihen ajatukseen. Mä tiedän, että mulla on kavereita, jotka tietää silleen tasatarkkaan suunnitelmat, että mitä tehdään, jos zombit hyökkää. Mä tavallaan haluaisin olla se tyyppi, joka vaan niinku taistelis. Oh my god. Mut haluaisin olla ehkä se, joka taistelis, mut sit samaan aikaan mä jotenkin näen, että mä en ehkä, musta ei ehkä olis siihen. Voi olla, että mä kuolisin aika nopeaa. There, hold on, go! En mä nyt tiedä, kannattaako sinne mennä, jos kaikki juoksee sieltä pois. Hei, hyi kamala. Okei, let's be brave. Let's be brave. Daddy, hei. Jälä vaan, potki. Okei, siitä juostaa. Daddy, I'm scared. Voitko vaikka juosta jotenkin nopeammin? Oh my god! Okei. Mennään teatteriin. Ei vissiin mennä teatteriin. Tässä pitää niinku olla reaktiokykyä nopeesti. Hetkonen. It's okay, baby. We're safe. Hey! We need help! Stop! Please. It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there! We just need... Ikävä. Shit. Mitä? Ajattelin, että peli menee näin syvälle. Niin se kellokin meni rikki, jonka se sai just lahjaksi. Vitsi, mikä aloitus pelille. The number of confirmed deaths has passed 200. The governor has called a state of emergency. Hundreds and hundreds of bodies lining the streets. Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light.
believe in the fireflies. Ootteks te kunnossa siellä? 20 vuotta myöhemmin. I'm coming. Pikkuisen harmaantunut tyyppi. Well, I have some interesting news for you. Where were you, Tess? Hey, we had a drop to make. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? I was on my way back here, and I got jumped by these two assholes, all right? They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them. Eli me mennään tapaamaan nyt jotain Robertia. Jos niinku zombit hyökkäis, kuin nopeasti kaupunki ränsistyy? Kun ei kellään oo aikaa ja ei oo silleen niinku turvallistakaan lähteä korjaamaan jotain niinku rakennuksia ulkopuolia, seiniä. Kuin nopeasti niinku kaikki paikat vaan ränsistyy? Luonto ottaa vallan ja puut kasvaa seinistä. Look at that. Ration line hasn't opened yet. Jos se Ratchet & Clank-peli oli semmonen, että tuntui, että on niinku sisällä elokuvassa ja pääsi niinku osallistuu elokuvaan, niin tää jos mikä on kuin elokuvaa. Hey, Sam. How's it going? Täällä vähän sotkusta. Joku on pelannut sakkiin. Kumpis voitti? Valkoinen. No juu, kyllä. Pullot vaan vieriin. Hei! Siis mulla on hirveä omakotitalokuume. Ja mä haluaisin tehdä siitä semmosen kunnon, semmosen, että siellä olisi niinku salaovia ja semmosia, tiettäkö, liukumäki. Kuinka siistiä olisi, kun se olisi salainen liukumäki siellä. Mistä mä tiedän, että pitääks mun keräillä jotain? Onks tää peli semmonen, että täällä pitää keräillä asioita? Tää menee alas tälleen. Okei. Wanna boost me up? Okei, sirkustellaan. Yes, ma'am. Ään ylee nyt. Ja loikka, hyppy, mä olisin auttanut sen silleen loppuun asti. Tää herra nyt ei ihan ehkä osannu. Ei nyt on voimakas muikkeliini. Oi, tää on hieno. Tässä on hei vähän sisustusideaa. Mietitään, kun biljardipöydästä tekis yhtäkkiä kukkaruukun. Kun mä oon vähän semmonen, että mä tykkään aina katsoa peleissä niinku kaikkea. Mä en niinku oikein mene kauheen nopeesti eteenpäin. You think Robert still got our guns? For his sake. Vaikka zombit on hyökännyt, niin eikö pesuaineita silti voisi niinku käyttää? Tai silleen, että onks aina pakko olla näin likasta? Spores. Onks täällä jotain? Pesuaineita kyllä olisi paljonkin, mutta oliks tossa jotain? Ei. Kyyristy. No niin, ja ahtaa paikan kammo. Täältä tullaan. There's our culprit. Body's not that old. Se olikin ruumis. Nyt mä oon sitä mieltä, että musta ei tosiaankaan olisi siihen, että tulee zombeja. Niinku no way. You hear that? Nää. Eli tää lyö neliöstä. Tää on kyllä raaka peli. Oikeesti tää on. Tää on kyllä oikeesti mitään. Ii hyi elämä kevät. Oikeesti mä en kykene. Missä mun rohkeus on, kun sitä tarvitaan? Musta tuntuu, että täällä ukkelilla ei oo mitään hätää, mut se olen minä itse asiassa, joka tarvii sitä rohkeutta, eikä hän. Tosta voisi ottaa tietokoneen mukaan ja katsoa vähän Netflixiä. Mä en kyllä tiedä, kuka ei varmaan päivitä enää. Tekeekö kukalle uusia leppoja? Onko täällä mitään? Pelkkiä roskiksia. Niin roskakuskeakaan ei kyllä varmaan oo. Mutta kiva, että ihmiset silti yrittää kasaa roskat jotenkin samaan kohtaan. Hirveästi sohvia kaikkea. Miksi jengi tuo sohvat tänne ulos? Take cover! Aivan. Mitäs kautta kiertää? Onko siitä jotain hyötyä? Ai. Oliko se siinä? Nicely done, Texas. Oi! Oi. No niin. Minä en tuosta väkivallasta niin paljon välitä, että onneksi toi nainen on sen verran hyvä. Että mun ei tarvitse tehdä mitään. Behind you! Ai. No, kiva juttu. Hei, mä en oo hyvä tämmösessä. Let's go. Tommosia kyllä, kiitos. Mä tarvin noita lääkintäjuttuja aika paljon. Oh, okei. Okay. We just wanna talk, Robert. I ain't a big fan of these odds. We can sneak by them, even though I know that's not your style. Eli nyt mun pitää sniikkailla. Superkiva. Sneak, sneak. Vieläkö pitää sniikkailla? Mitäs ideoita. Hmm.
Hello? They're out in numbers today. Mitäs sitten pitää tehdä? Tää ei oo mun heini, mut I try my best. Okei. Okay. Semmonen. Mieti. Missä mun tiilinpala nyt on? Son of a bitch. Mitäs kautta aiot kiepittää? Yes. Oliks se siinä? It's not far now. Musta tuntuu, että mä oon kuullut ton kauhean monesti ennenkin, että ei enää pitkä matka ja kohta ollaan perillä ja... Anyone caught outside without proper authorization will be arrested and prosecuted. No tosi kiva. Tämmönen käytäntö sitten täällä. Fuck away from her. Let her go. Hei, tää on nyt tuttu tyttö. I got his help. Yes, eli mun tehtävä on siis viedä tuo nyt jonnekin. Ei sitä saanutkaan hajalla ja olisi saanut purkkapalloja. Down here. Hei, nyt meillä ei ole sitä naista enää. Missä Tess on? Ulkona liikkumiskielto vai miten se meni? Tuukko perässä? Tuleehan se. No, that's a first. Oletko salakuljettanut lasta ennen? Toi kuulostaa vähän jotenkin oudolta. I don't know. She's my friend, I guess. Tuo on vähän niinku sen, se oma tyttö. Näkeeköhän se sen kans, niinku hänessä? You know, I've never been this close. The outside. Vihamielinen meri, aivan. En osaa tommosia karttoja nyt tässä lukea. Kaikki, seuratkaa minua. Vähän pitää kumartua ja jes, ahtaapaikan kammoset voi sitten miettiä taas elämän valintojansa, että mitä hitsiä tekee täällä. Pitäis olla sadetakkia kumit saappaan. Milloin viimeksi sä oot ollut ulkona? Menen pieneen putkeen, olen pienessä putkessa. Teitä ei naurattanut tämän minun juttu. Hetkonen. Oh no. Marlene set us up. I'm not infected. No? Just lying. It's 3 weeks. I swear. Ei, mä en halua nyt. Ei, pitääkö mun juosta? Kipitä. Hei, kato! Me mennään putkeen! Ha-haa! Mä olin edelläkävijä tässä hommassa. Soldiers, right there. I see him. They must have gotten through. Check the trenches. Oi. Nyt pitää mennä toiselle puolelle. Oi voi. No jes, ihanaa viemärivettä. Ihan lemppari. Mä oletan, että meidän pitää vaan jatkaa matkaa. Täällä ei hirveesti ole mitään ohjenuolia, että tänne päin. Tää on niinku extreme piilosta, kun yrittää vältellä näin. Jatketaan matkaa. Pyryä mikä terässäni. Are we good? Not good. Put the body over here! Joo, älä huomaa. Ai. Taasko me mennä ennenkin luolastoon? Tää ei kyllä vie varmaan mihinkään. Eipäs, viepäs. Nyt on tullut sitten pelattua ensimmäistä kertaa The Last of Usiakin. Tähän kyllä erityisen paljon tarvittiin rohkeutta, että tätä uskaltaa pelata. Tää ei ihan oo ehkä silleen kaikista herkkämielisimmille tää peli. Laita videolle peukkoille, jos tykkäsit, muista tilata alhaalta kanavaa. Striimikalenteri on mulla käynnissä, eli livetyksiä joka päivä nyt 24 päivään asti. Joten nähdään niissä ja sitten seuraavissa videoissa. Siihen asti, heipä tie, hei!